Joo, meillä on tosiaan itse tervetuloa Bridgesien pariin, koska mä sanoin shakki, joten tää on aivotyöllistä peliä. Okei, oli paska vertauskuva. Anyway, tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan tosiaan Bridgesia täällä Mindplexissä ja me pelataan putkeen toi eilinen Hunger Games ja tää Bridgesi, joka varmaan kuulostaa teiltä mahdottomalta, mutta siis mä ajastan videot. Etsi on homo. Ei oikeesti. Mutta ei siinäkö mitä väärää on. Eli tervetuloa uuden videon pariin. Miksi helvetys noi sienet hehkuu? Kysynpähän vaan. Miksi sienet hehkuu? Oliko täällä jossain lisäaine? Kävelen tähän suuntaan ja katsotaan. Voitais ottaa tästä koalia ja tähän soihtuja. Joo. Meillä on 13 ironia, eiköhän me niillä pärjätä. Hetken aikaa me löydät just lisää. Lisää ironia. Missä on lisää, missä on lisää? Pakko olla lisää. Vähetään 3 aina yhdessä suunnassa. Oli paska suoni. Siellä lisää. Siellä. Siellä, 4. 5. 6. 6. Nice. Oli ihan kiva suoni. 19 aeronia kun omistamme nyt, niin me voidaan jatkaa matkaa. Joku oli tyylin blokannut tonne, ettei sinne pääse enempää tyyppeitä, ja sit se oli minä, jos mä en niinku hakannut sitä niinku loppuasti. Mutta kyllä sinne saa tulla muitakin. Kaikki ovet on aina avoinna. Teet semmoseen pööpää, joka vihaa ihmisiä. Eli kaiken. Okei, mä vihaa ihmisiä. Mä vaan tykkään. Lol, olipa säppöyttä. Mutta siis terve. Ja tuloa. Koska tapahtu. Mulla on näköjään vieläkin nää partikkelit päällä. Mulla on soittaa Skypessä. Se eilisen videon Finslime PvP olisiko ollut. Niin se partyy mä jatkuvasti ja laittaa mun Skypeä pyyntöön, niin nice. Tai no itse asiassa ei laita mun Skypeä pyyntöön, jos soittaa mulle. Täällä on niin hyvä peli onneksi. Onneksi tää ei lagannu. Mä oisin ollut hirveen vihanen. Jatketaan. Kenenkään netis lagaa. Koska itse asiassa PvP vähän. Et sillä näkyy pientä logia, pelataan kuitenkin hei USS. Että joo, koska aamu ja vähän pelaajia EU:ssa, joten joo rip. Ei kiitos. Mut joo. Good night. Kellepäin vaata. Lol. Se kuoli vedelle. Se on ihan paska pelaa tätä videopeliä. XD. XD. Mä oon paras. Okei, jatketaan. Mennään tästä alaspäin ja katsotaan, jos me löydetään joskus Timu. Voitais oreskannaa, mut ihan turhaa. Eiköhän me tälleenkin löydetä. Joo. Löydettiin just Timonttia tälleen. 2-3 kappaletta, nice. Ja meillä on 6 minuuttia vielä aikaa, nice. Ja sit äkkiä tätä ironia tästä. Koska se on tärkeää myös, että jos me ei saada freaking Garfa Holy Chibus mahtavalla tuurilla vähän lisää timanttia, niin ainakin on jotain. Ja me voitais tehdä nyt sitä torcheja, koska tää on vähän huono tilanne meille, tai minulle. Mut joo, jatketaan. Otetaan tosta, tollanen. Me ei voida tehdä torcheja, ei oo tarpeeksi mitään tavaroita, joten jatketaan tästä. Mennään vähän alaspäin. Niitä on täällä. Tiesin, että niitä on täällä. Niitä oli melkein näkyvillä, herran jumala. Nää on rohkeita. Voisin nousta täältä ylös. Säälikuoppa. Ja mennä sitten tänne. Kiitos omenista. Kauan mulla on vielä seuraava käyttökerta? 7,8 sekuntia. Eiköhän me pääse sillä ajasta tänne päivän reippaasti. Tällä. Joten joo. Tuolla kuuluu vähän taustaa, niin taas. Ei voi mitään.
Okei. Mä putosin voidiin näköjään just. Menin liian alas. Niin, ei kiinnosta. Jatketaan matkaa. Eli sinne kuoppaan ei kannata enää mennä. Koska kuppa ei kuus muuta. Oopassa, olipas hauskaa. Jatketaan tästä ja etsitään sen timantit. Kek. Löyty. Ripsen timantit. Miksi mä en voi mennä yhtä eteenpäin? Mä olisin nähnyt sen. Oh god no. Mennään tänne päin. Meillä on 5 timanttia nyt. Ruvetaan mainot tänne päin. Meillä on 16 sekkaa aikaa mainita tänne päin. En mainita myös tänne. Joo, rip. Tänne päin vaan. Joten joo. Vitsi kun ei osaa kävellä tuolla alhaalla ihmisen viereen, joka on ehkä 5 metrin päässä, ja puhua sille, kun pitää aina huutaa. Mä en tajua sitä. Huutaminen on perseestä. Mä huudan ihmisille paljon, mutta mä en tykkää siitä. Mä haluisin niin kuin olla jopa hiljaa, mutta kun ei näytä menevän ihmisille perille. Joten, joo, tuollakin niin kuin menee vaikka taputtaa olkapäälle, kun ne huutaa sen nimeen. Mä huudan semmoisessa tilanteessa, kun pitää huutaa, että niin kuin, vittu turvat kiinni tai jotain muuta vastaavaa, kun ei näytä olevan. Tälleen, meillä on semmoinen perheongelma, että meillä huudetaan. Ei se ole mikään perheongelma. Se on vaan erilainen juttu, koska niinku muille YouTubettajille, miten teillä kuuluu noin paljon tausta ääni? No siis totta, mulla on siskoja. Toi selittää tosi vähän. Nice. Mä en miittinyt hypätä tuohon, koska saattaa tulla Yffel in the Void taas. Ja mä en halua, koska se saattaa sattua. Joo. Mä en tiedä mitä mä oon selitellyt tässä koko mainauksen ajan, mulla on ollut vähän tylsää, mutta täällä on lisää timantteja. Yritetään koko ajan timantteja, mä oon hyvin tyytyväinen tästä. Meillä on 2 minuuttia siis tosiaan aikaa vielä. Ja nyt löytää timantteja. Mikä toi oli? Jaa, nyt löytää timantteja. Missä ne timantit on, mitkä mä skannasin just? Mä harvan nyt tän koko alueen melkeinpä, missä ne vois olla. Eikä mitään näe. Jos mä mainitsin tästä tonne päin. Voi olla äsken. Siellä, just nimenomaan siellä. Kannatti mennä tonne alas. Päin vähän katsomaan ja tummaan. Jatketaan nyt tästä ylöspäin vähän. The fuck diamond sword but no armor. Ne, mulla menee ihan hyvin. Ehkä se varmaan sulattaa niitä. Do you guys see my team? It's pretty sad. Kiva, kun niinku puhuu omasta tiimistä noin kivasti. Haukkuu sitä surulliseksi sitä tiimi. Kannattaa aina harvoida ympäriltä. Ei tiedä mitä löytää. Joo, toi kuulosti lievästi pervalta. Ja sen ei pitänyt. Mitä mä en oo yllättynyt yhtään. Mä kuulostin taas jotenkin pervalta. Se on oikeastaan, se on minun geeneissä. Noi Diamond Refund, hyvä. Eiku hyvä. Huono juttuhan se on, mutta niinku joo, ei sitä varmaan. Mennään vähän alaspäin tästä ja sit ruvetaan mainot tänne päin. Eli olisiko täällä jossain, you can still win. Mennään yksi alaspäin vähän. Tän. Vähän pelkään nyt mennään alaspäin, koska sieltä tulee Yffel in the Void juttu vähän turhaan. Turhastakin asioista, joten joo. No diamond refund. Ehkä me vaan luovutaan ja rupeen kasaan armoreita tai mut pistellään aika kovaa maahan. Joten joo. Mennään ylös tästä. Missä mun uuni on? Missä sijaitset? Voi nyt jumalauta. Mä en tiedä missä mun uuni on. Se pitäisi olla jossain tässä. Mut se ei vaikuta olevan jossain tässä. Onko se jossain näissä sisällä? Olipas hauska trolli. Melkein kuolin nauhu. Jatketaan. Eli ensin tähän timanttimiakka. Se on tärkeä. Eli tosta noin. Timanttimiakka. Tähän chestplate ja host. Niin meillä riittää timantit just. Tarkkaan ja sit meillä riittääkin itseasiassa näin vaan. Ja näin. Miten kaunista.
Otetaan nää täältäkin. The bridges are spawning. Harmi, kun tässä ei tule niitä pieniä lehtiä, joiden päällä voi hyppiä. Ja sit kun sä meet niille, sit joku lähtee sun perään ja sit sä voi tittää ja ne kuolee. Se on tosi kiva. Uskohkea jotain elkeä. Pistellään kaikki poshut poskee. Nams nams. Ja sit heittän tosta pois noi tuolta ja keskitytään olennaiseen. Jauho. Okei, noilla on aika erikoisen näköinen tiimi. Meillä on toi lehmä. Eli me ollaan missä tiimissä? Me ollaan sinisessä, meitä on 6 näköjään. Onneksi meillä on keltas. Now my team. Joo, no mä uppaan tän varmaan joka tapauksessa katsoa mitä tapahtuu joka tapauksessa, mutta joo. Keskitytään. Älä jaksa! Meidän tiimi tekee jotain saakeli Skybasea tuolla. Really? How original? Okei, moikka. Haistakaa te paska. Mä lähden mun tiimiläisen kanelma. Mä oon lievästi jopa yllättynyt, että se ei putonnut tossa. Lol. Se on vähän sokea. Joo, anna olla. Anna olla, se kuoli! Tuu pois! Aa! Off. Mä hyppäsin just vetä ite. Oma toimista. Toimintaa. Okei. Pistelläs tää jatka poskeen näköjään nyt. Kiitti ja heippa. Niin, haluatko tapella? Sä et oikeastaan näytä kauheasti siltä, että sä haluisit tapella. Joten voidaanko me tapella? Onks toi mun tiimiläinen? Finally mä... Voi herran jumala, sekin on novo. Se tunnistaa omia tiimiläisiä. Tää tulee pisteleen mua. Mä annan se olla. Jatketaan tänne päin, koska tää mun tiimiläinen osaa näköjään älä kuole. Hyvä, et toi idiotti. Jatketaan. Oliko siellä muntteja? Ei, silloin vaatii munttilappia. Jatketaan. Okei, mä luulin, että oikeasti osaisitte trappää, mut... Olin väärästä ottamaan Blacksin porukkaa. Lol, me löydettiin ainakin ruokaa. Nice. Joo. Okei, vaihtaa noin päin. Koska se tuntuu luonnollisemmalta. Koska en halua olla vastoin luontoa. Okei, toi Mr. Uncle oikeasti pöydänä ihmisiä. Herra setä. I think. Okei, hei, setä. Setä tati. Okei, hyvä, se lähti. Voi vit! Siis se osas pelata. Se vaan leftas. Really? Nyt mä oon surullinen. Nyt me jopa oikeesti on lievästi. Hawaii cake. Eiku Jake. Kawaii Jake. Hawaii Jake. Really? That was a original name. Ehkä se oli yskään Havajilla tai jotain. Mut ajatellaan, että sillä on kuukauden toi nimi. Ja se ei pysty vaihtaa sitä jotain. Niin, ei se nyt niin. Tarkkaa oo, mutta... Tosi kiva, kun tää on 2v1 tällä hetkellä. Molemmat onneksi ei oo tuolla ylhäällä, mä saan 1v1. Ja sitten 1v1, toivottavasti. Onks ne molemmat tuolla? Ei tuolla vaan toi toinen. Koska toi Twisted Sander jossa muualla. Joo. Onks täällä? Ei. Twisted Sand menee tuolla. Mä oon yksin, joita mun ei tarvii ainakaan pelata, että missäpä se on. Mä en ottanut skoopeella tosta.
Mä otan KB:ta. Nice. Tää on hyvä peli. Tää on oikeasti hyvä peli. Tässä ei ole KB:ta, eli tässä on turha heitellä lumipalloa. Eikä niistä tota damakeakaan. Stop it. Stop it. Get some help. Toivottavasti toi hyppää tuolta toi toinen. Se on aika idioottimainen teko, mut. Okei, se on näköjään tollanen. Erilainen henkilö. Onkohan mun arveet? Mua kiinnostaisi vähän niinku tehdä arveita. Joten seuraavaksi me tehdään arveita. Noin ei tehdä crafting tableä. Noin ei luoda työpöytää. Tai luomispöytä. Mikä sä nyt ikinä haluutkaan sanoa. Tai miksikä. Josta minäkin. Tear me muted. Missä se on? Puolhaupe. Nice. Pysy vaan täällä. Tuo vaan putoilee omeni jatkuvasti. Ja sitten se spawnaa takas ylös, ja nyt se putoaa taas. Eikä taas mä oon 4 HP. Joo. Mennään tänne. Ja etitään graveliä. Niinku tästä. Tarvittaisko me niinku joku lapio, että me saadaan? Ei näköjään. Nais. Nice. Me meinaan tehdä nyt flinttejä tästä jostain. Jos me saataisiin jotenkin. Ja sit me käytetään niitä. Mä huomaan, kun nää rupee vähenee, että alkaa tulla näitä flinttejäkin. Mut joo, sit tosta. Ahaa, minä toi yksi katos. En tiedä. Okei. Okay. Eli mulla on about 1/4 mahdollisuus saada flintti. No näköjään sitäkään. Meillä on about 9 nytten näitä. Jaa, kohta on enää kai 8. Voisihan täällä olla nopeampaa tosiaan lapiollakin. Että voisin semmoisen duunatakin tässä välissä. Joo. No, ehkä me tehdään iron. Iron lapio. Tää vaan näin. Tyn. Hei, mä koitan, hei, mä koitan mainaa tota flinttä itselleni. Nice, vihve. Joita varmaan kiinnostaa, mitä tää loppuu, mä vaan craftaa flinttiä. Tai mainaa, tai abiusan, en tiedä. Tein jotain. Joo, jatketaan. Mennään nyt sinne ja koitetaan pöynässä vaan bovilla, koska meillä ei oikeastaan muita mahdollisuuksia. Meillä on 25 arvoa, eiköhän se jotenkin onnistu. Onks se vieläkin siellä? Come on. Se on vieläkin siellä. Näkeeks et mut tuu?
Tai me voisimme mennä tälle ylöspäin. Niinku näin, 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 näin. Näin, näin, näin. Näin, näin. Näin, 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 näin. Jaha, se lähti. Silloin se tiimiläinen katsomassa, että mitä mä teen. Anteeksi, miksi nää blogitableissa on jatkuvasti jotain häikkää näitä blokkeja? Mulla on aina se mahdollisuus, että jos se tulee tosta, niin me laitan semmoset kivat jutut itselleni. Lol. Mä haluun tapella. Oh, mitä tapahtui? Miten se kuoli mulle? Lol. Hei, kiitos kun katsoit tätä videon. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, ettekä tykkää. Tää oli vähän pidempi pre-cast tällä kertaa. Ei mulla muuta. Seuraava video, jos on kuitenkin vielä. Ciao.